Olen Jukka Pajunen ja mun roolini on tällä hetkellä taloyhtiössä, että mä olen hallituksen puheenjohtaja. Kysymyksessä on Lausteen rypsi ja rakennusvuosi on 1981. Lausteen rypsissä on 63 huoneistoa, 2 kappaletta asuinrakennuksia, kerrostaloja ja plus ulkopyöräsuoja. Oma tontti ja isot nurmikkoalueet ja iso puusto ollut päällä. Akselillahan on kaikki kattava palvelu, ulkotyöt, porrassiivoukset, kirjanpidot, laskutukset. Huollon puolesta sitten löytyy sähkömiestä, putkimiestä, melkein joka lähtöön monitoiminen huoltoyhtiö. Kaiken kattava, sanotaan näin. Täältä menee piuhat ja nämä muut niin varissuolle ja sieltä saadaan saunat, sieltä saadaan ovet, sieltä saadaan lämpötilat valvottua ja sieltä mukaan sitten ruvetaan toimimaan, jos joku hälyttää, että nyt ei ole kaikki kohdalla. Se on hoitanut tämän aika viksusti, että pysyy siistinä paikat. Se on tottunut siihen, että se on toimiva huolto ja helpottaa asumista. Että sanotaan näin, että se toimii. Ollaan siihen tyytyväisiä. Se toimii. Kyllä, mä suosittelen ihan lämpimästi. Tällainen kuin yhtiön puolesta, niin mä oon tyytyväinen. Mä oon tyytyväinen.